Heidi Kollanen, laitahyökkääjä tai hyökkääjä. Mä oon aloittanut futiksen Ilveksessä. Mä pelasin siellä kaikki mun junnuvuodet eka kaupunginosajoukkueessa. Sitten mä nousin siitä niihin juniorijoukkueeseen ja sieltä sitten Ilveksen naisten joukkueeseen. Noin kohokohtina varmaan Ilveksen kanssa voitettiin hopeeta naisten liigassa ja sitten varmaan toinen kohokohta on muuttua Ruotsiin ja päästä siellä pelaan ammattilaisena. No, jalkapallo merkitsee mulle aika paljon kaikkea, että se on niinku, mitä mä ajattelen varmaan eniten mun päivässä, että miten mä niinku treenaan ja miten mä pystyn tekemään paremmaksi pelaajaksi. Ja se on niinku, siitä asti kun mä päätin, että mä haluan jalkapalloilijaksi, niin se on ollut aika lailla niinku mun keskiössä tässä niinku elämässä kaikissa päätöksissä. Eka junnumaaottelu meillä oli alle 16-vuotiaiden maaottelu ja Walesia vastaan. Silloin pelattiin aina tuplapelit ja jännitti tosi paljon, mutta se oli tosi hieno hetki. Että me voitettiin se peli, mä en muista kuinka paljon, mutta tosi monta maalia tehtiin ja me oltiin kaikki vaan niinku innoissaan toistemme puolesta, että me saatiin pelata se eka maaottelu yhdessä. Ja just esim. Kaisa ja Olga oli silloin mun kanssa yhdessä siellä pelaamassa ekoja maaotteluita. Vapaa-ajalla mä tykkään nähdä kavereita ja olla kotona ja tykkään pelata pleikkaa mun kavereiden kanssa ja ihan vaan niinku rentoutua sit siinä niinku treenien välissä. En mä välttämättä harrasta muita lajeja hirveästi, mut niinku katon aika paljon eri urheiluja. Kyllä mä niinku tykkään paljon muistakin lajeista, et sitten jos on aikaa mennä vaikka pelaa jotain padelia tai jotain tuollaista vähän futiksen ulkopuolista lajia, niin kyllä niitä on niinku kiva tehdä silloin kun on energiaa. No mä luulen, että mun persona on, mä saatan olla ujo aluksi. Mä en ole välttämättä mikään äänekkäin heti, mutta kyllä mä sitten kun mä tutustun ihmisiin, niin mä tykkään niinku, olla positiivinen niille ja yritän olla hauska ja myös niinku välitän tosi paljon ihmisistä, jotka on mulle tärkeitä. No, varmaan jos mä en pelaisi futista, niin kyllä mä jotain muuta urheilulajia olisin sitten. Sitten tehnyt, että mä joskus nuorempana kirjoitin johonkin ystäväkirjat, mikä mä haluan olla isona, että mä vaan kirjoitan, että mä haluan olla urheilija. Että mä en vielä silloin tiedä, että mä pelaisin futista, mutta kyllä niin kuin tällainen urheilijaelämä on ollut mulle sellainen niin kuin tavoitteellinen elämäntapa. Futis merkitsee mulle paljon kavereita ympäri maailmaa, eri ikäisiä, erilaisia mahdollisuuksia, joutuu välillä luopumaan asioista, mutta ne mistä luopuu, niin saa paljon sen tilalle.